Katselijat ja kuulijat, Suomi on tullut järkiinsä ainakin yhdessä asiassa, että Suomi alkaa ajaa EU:ssa asiaa, että kesäaika poistettaisiin, eli siitä luovuttaisiin. Tästä on varsin yksimielinen kanta eduskunnassa, joskaan se ei voi tätä lakia säätää ilman EU:n myötävaikutusta, koska päätösvalta on direktiivin alla, eli se sitoo jäsenmaita. Mutta nyt on onneksi järki päässyt voitolle ja tämä kesäaika hullutus poistuu ehkä hyvinkin pian, eipä muuta.